Oi, te oottekin jo täällä. Elikkä siis, moikka ja tervetuloa tänne mun hoitotallin tai tällaisen aputallin ensimmäiseen videoon. Eli mä oon siis Tiina ja pidän tällaista turvatallia kaikille hevosille täällä kylällä, täällä maaseudulla. Tänne tulee kaikki sellaiset löytöhevoset ja vähän sellaiset niin kuin hylätyt eläimet tai sellaiset, jonka enää omistaja ei pärjää. Ja sitten mä niinku koulutan niitä esimerkiksi täällä mun kärryllä tässä. Täällä ei hirveästi ratsasteta ja jos ratsastetaankin, niin yleensä ilman satulaisuitsia riimulla. Ja no mä voisin vaikka esitellä tätä tallialuetta pikkasen teille. Heti tästä portilla on mun traileri ja tässä on nämä kärryt. Sitten tässä ihan lähellä on tällainen pieni ruokintapiste. Ja tuolla takana on toi heinälato. Tästä ruokintapisteeltä näkee tätä meidän tallia pienesti. Ja tässä on tarha. Ja sitten tässä ruokintapisteen takana on pieni pihatto. Pihatossa tällä hetkellä on 2 ponia. Tämän valkoisen nimeä ei ole vielä keksitty, koska se on löytynyt löytöhevosena. Mutta tämä vaalea on Luna. Sitten tässä vieressä on tosiaan heinäkatos. Ja tässä on sitten seuraava hevonen. Tässä on siis tosiaan Kalle. Ja Kalle on kyllä ihan tosi söpissä, vaikka hän tuli vasta ihan hetki sitten tänne. Kallelle ei ole täällä pikkutallilla saatu vielä tallipaikkaa, mutta kyllä se ihan hyvin täällä tarhassakin selviää. Sitten siirrytään itse päätallin pariin. Kun päätalliin katsotaan, näkymä on tällainen. Ihan ekana tässä on Siru, eli tää isompi hevonen. Ja sitten tuolla tuo ihan pikku varsa, jonka nimi on Tihru. Tässä on siis Tihru. Seuraavaksi on söpökaunitar, eli Pimu. Pimu on kyllä niin nirso myös, että ei sille kelpaa mikään muu kuin heinä ja porkkanat. Sitten tässä on varsakaksoset, blondi ja suklaa. Sitten viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, Kalypso. Kalypso on mun tältä tallilta ainut mun oma hevonen, ja muut on niitä löytöhevosia tai sellaisia hevosia, joilla ei vaan ole enää löytynyt kotia. Ja Kalypso on se, jolla mä yleensä käyn kärryttelemässä. Ja niin, Kalypso on ihan paras. Onhan se idiootti Tiina tallilla. Toivottavasti ei, niin mä voin pölliä Kalypson. Onkohan täällä valvontakameroita? Toivottavasti ei. Voihan kakka, mä kuulen sen äänen tuolta tallista. No ehkä mä piiloudun tonne heinäkatokseen, eikä se huomaa mua. Ei se kyllä mua nyt huomaa. Puhuuks tuolla ulkona joku? No pitää mennä kyllä tarkistamaan. Ei täällä kyllä ketään näy, mutta onks noi heinät vähän liikkunut? Nää varmaan vaan joku orava siellä käynyt napsimassa. No, mutta mä voisin lähteä Kalypson kanssa nyt lenkille noilla kärryillä. Otetaan täältä korista vaan riimunnaru. Ja riimu. Laitetaanpa sitten Kalypso. No niin, Kalypso. Laitetaanpa sitten nämä kärryt päälle. Niin päästään kärryttelemään. Niin sit kiristetään vaan tää vyö. Noniin, sit mä vaan hyppään kyytiin. Noniin, sit vaan hiop, Kalypso. Eikä, se vei mun Kalypson. No, tehdään tällaista kaikkea muuta tyhmää. Eiku siis, kaikkea tosi kivaa. Eikä mä voisin vaikka avata kaikki tallien ovet. On hyvä. Emme ehkä näitä varsoja päästä, ettei niille käy mitään. Hetkone, toi yksi varsa pitää ottaa kiinni. Ei sen sinne mene minnekään. Te varsat kyllä vähän painatte. Nonni, ja pysykääkin siellä. Laitan nää tallinkin ovet kiinni, ettei ne nyt vaan karkaa. En mä kuitenkaan oikein halua olla. Nyt aitaa lumottaa. Onpa luonnonvalossa vaan kiva käppäillä. Hetkonen, kukas täällä on? Sä et kyllä ihan villipupulta näytä. Kyllä sut nyt pitää ottaa mukaan. Tuuppas mun syliin. Onpa kyllä painava pupu, mutta no, mennään silti tallille takaisin. Noniin. Ne tulee jo! Nyt mä kyllä juoksen karkuun vaan. Ei voi olla totta. Mitäköhän hirveätä täällä tallilla on taas tapahtunut? Ei voi olla totta.